Moikka vaan kaikille! Tällä videolla me pelataan Farm Together-nimistä peliä. Eli siis mä yksi päivä etin tosi paljon kaikkia Simsin tapasia, tai mä en ole varma, onko tämä Simsin tapainen, mutta mä vaan kirjoitin niinku nettiin. Mä etin voi jotain niinku tämmöisiä pelejä, mitkä vois kiinnostaa mua ja mitkä vois kiinnostaa teitä, niin mä päädyin tämmöiseen johonkin Farmi-nimiseen peliin. Ja tässä siis tehdään Farmi, ja mä en ole ihan varma, mitä kaikkea tässä pystyy tehdä, mutta lähdetään ottaa selvää. Ja luodaan ensin Farmi meille. Täällä on oletusmaastosto, vetinen, jyrkkää. Mä voisin ottaa ehkä vetisen, koska tässä on jokijärvi ja kukkuloita. Mä jotenkin alussa luulin, että täällä on ehkä enemmän ja täällä on tasainen. Mä luulin, että on enkuks, koska siinä ei lukenut, että tuettui kieli, että siinä olisi ollut suomi. Mutta tässä on suomi. Ja minkä nimi sen haluat? Hei, tän nimi on Hedelmätarha. En mä tiedä, sen nimi on Hedelmätarha, koska niinku miksei. Hedelmäkuri on siis mun kanavalla semmonen juttu, jos joku nyt on silleen, että miksi sä oot tehnyt tommosen, niin joo. Mut siis tää voikuttaa ihan superhauskalta. Mä en tiedä, voiko tätä hahmoa muokata, mut tervetuloa opastukseen, voit liikkua painamalla vastia, okei, eli tälleen, mielenkiintoista. Mä täytyy kohta katsoa, ettei teillä lagita tää, juokse ympärissä hetki, okei, no mä juoksen. Vitsi, tää vaikuttaa hauskalta. Seuraavaksi kameran käyttö. Kokeile eri kameraetäisyyksiä. Okei, no siis mä voisin pelaa tälleen kaukan, mutta mä ehkä haluan silleen tän lähimmän. Ja no niin, nyt meidän täytyy mennä istuttaa lehtisalaattia. Eli meidän pitää mennä tyhjälle tontille jyräämään maata. Laatalle siis, eli näihin valmiiseen vai? Ja sit mun täytyy painaa tätä. Mitä mun piti istuttaa? Mä en oo varma. Sanoks kaalia? Joo, salaattia. Eli tälleen mä istutan näitä. Tästä tulee vähän mieleen tietysti heidei esimerkiksi, mut sitten että sä saat itse tälleen liikkuu. Niin mun pitää ensin aurata maata, vai eikö hä? Siirry tyhjälle laatalle. Mä vaan istuttelen täällä näitä kaikkia, mutta siis tää haluaa, että mä teen tämmöisiä tyhjiä niinku, juttuja. Eli tälleen, oho, vaan sit istutin jo. No, mutta tässä me istutetaan näitä, tai siis kaivetaan maahan näitä juttuja. Ja sitten meidän täytyy, mitä valitaan, mitä halutaan istuttaa. Mä nyt jo niinku valitsin jo, mutta otetaan nyt vaikka seuraavaksi porkkanoita, koska täällä oli nyt tilaa näille. Koska tää nyt ilmeisesti, tää on se meidän tontti tai jotain, niin istutaan nyt tänne näitä juttuja. Tuolla oikealla ylhäällä näkyy meidän rahat, sit meillä on jotain timantteja. Nää kyllä vähän maksaa, mutta ilmeisesti nää kuitenkin sit niinku myydään. Valitsin lehtisalaatti, no laitetaan nyt yksi lehtisalaatti tänne. Ei vitsi, mutta täällä laittaa näitä 5, vaikka mä just laitoin näitä. Täällä on, tuolla on näköjään valmiina, eli kun siinä on kori, niin ne on valmiita. Ja sitten nää jotkut haluaisi kastelua, eli mun täytyy kastella kyllä nämä kaikki täällä. Mua nyt häiritsee, mun on pakko laittaa. Voit lopettaa. En lopeta. Voit lopettaa istuttamisen painamalla tätä. Ei se lopeta sitä. Voit nopeuttaa prosessia kastelemalla niitä, okei. Eli jos mä tuun tämmöisen luoon, niin mä voin vaan rämpää tälleen näin, okei. Eli kastellaan nää. Meidän pitäisi kyllä kastella vaan 5, mutta nää kaikki kaipaa kasteluun, niin eikö mun pitää niinku... Saankohan mä palkattu itselleen työntekijät, koska eikö tää aika vaikeeta, tiettekö te? Aika etenee silloinkin, kun et ole pelaamassa, niin kuin heideissä. Eli sit kun mä en ole niinku pelaamassa täällä, jos te haluatte nähdä tätä lisää, niin sitten täällä esimerkiksi on niinku nää kasvanut nää jutut ja kaikkea. Okei, ja sitten mun pitää mennä kaivon luokse, se oli tässä vieressä, ja painaa Z-taa, ja sitten niin tälleen niinku siirretään tavaroja. Oh my god. What? Hetkonen. Tälleen, häh, mä en ymmärrä. Okei, mä niinku porsin se irti. En mä tiedä, että toi on ihan hyvä kohta kyllä toi kaivo, mutta pitäisikö se olla vaikka tässä lähempänä tuota tietä. Okei, eli nyt te sato pitäisi olla valmis täällä jossain, eli hiiren vasentaan, niin tää repii nää täältä. Mä kestä se varpii ton koko jutun. Oho, niin, ja sitten tää voi niinku istuttaa uusiksi, mutta mulla varmaan tulee tää niinku, tää on tää joku harjoitusjuttu, niin se varmaan sanoo, että istuta uudestaan tai jotain, en mä tiedä. Korjattu maasto. Kausi vaihtuu joka 17 minuuttia, se rajoittaa mitä kasveja voit istuttaa, putsaattaa, antaa satonsa kun tietty kausi alkaa. Puista kerätty seuraavassa kaudessa 0, okei. Okay. Eli 17 minuutin välein niin kuin lähtee. Tarkoittaako toi sitä, että tässä on nyt tällä hetkellä jotain omenoi? Ei kerättävää vielä. No siinähän niitä lilluu, mä en tiedä. Mutta joo, miksi toi opastusjuttu ei näytä eteenpäin? Oho!
Miten tää saa pois? Haluatko varmasti kierrättää lautan? Kyllä, mä en halua tota, okei. Okay. Voiko näille nyt tehdä jotain? Tää on niinku sitruunapuu. Mitä täällä on? Täällä on kaloja. Voinko mä mennä tonne? Mä voin mennä uimaan. Parasta pelissä on tietysti se, jossa itse voit mennä. Mut siis tässä on niinku tää. Onks mun täällä jotain kämppää tai jotain? Tää nyt niinku opastus... What? Täällä on perhosia ja kaikkea. Nyt tuli yö. Mä nyt kastelen näitä. Oho, mä kastelin liikaa. Tästä tulee vähän mieleen, että tää voisi olla striimipeli. Koska tää vaikuttaa niin tämmöseltä rennolta menolta, että tätä voisi ihan hyvin striimata. Koska miksei? No niin, tosta noin. Toi opastus haluisi niinku, että mä kerään näistä puista jotain, mutta kun näissä lukee, että ei ole kerättävää vielä. Sitten täällä on joku tämmönen bussipysäkki matkusta. Jos mä painan matkusta... voiks mä niinku, ei täällä ei oo tällä hetkellä siis busseja, niin mä voin matkustaa minnekään nyt joku yö. Täällä on joku kartta. Voinko mä mennä tonne, vaatii korkeamman kokemustason, okei. Eli ilmeisesti tää on niinku se alkupaikka, sitten noin niinku aukeaa noi alueet aina tai jotain, mä en oo ihan varma. Mutta täällä on hei itseasiassa omena, ei tää omenapuu, onks tääkin sitruuna, eikö tää on omenapuu. Ei kerättävää vielä, miksi mä voin kerää noita? Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä, mun tuun kastelee. Eiku itseasiassa näitten kai tarvi kastella, jos siinä ei sitä kuvaa. No, mä nyt keräilen täällä. Tossa lukee puista kerätty seuraavassa kaudessa 0-3, niin toi opastusjuttu, se tekstibuketta on tolleen, että tossa pitäis ilmeisesti lukea jotain muutakin, mutta... Mä en tiedä, mä nyt tässä vaan chillailen ja tässä on ihanaa tämmöstä rauhoittavaa musiikkiikin ja jotenkin tää on niin kivan näköinen tää peli. Mut joo, katsotaan, mä en tiedä, oliks tässä joku kauppa, et mä voin niinku, eiku niin, siinähän oli toi kuun kauppa. Täällä on siis, katsotaan mitä täällä on, eli täällä on niinku puita, eli ilmeisesti aina kun saa noita tasoja, niin sitten näitä aukee. Täällä on tota, onks täällä on vessa, meillä on heinäpaaleja, tynnyreitä, sit täällä saa erilaisia aitoja, teitä, oho. Onks painoin pois. Sitten ne saa eläimiä. Vaadittu taso kysymysmerkkejä. Siis voinko... Ei, vitsi. Täällä saa niinku... Tää on farmi. Niinku justiinsa tänne saa kaikki erilaisia eläimiäkin. Oo, mä haluan jo niitä. Sitten ne saa kaloja. Oi itse, tää vaikuttaa hauskalta. Tää on kyllä niin semmonen... Tää siis on Steamista tää peli, jos teitä kiinnostaa. Mä en tajunnut, että mulla on täällä kanoja. Niille pitää antaa ruokaa. Moi. Ruoka on tarpeeksi. Ihan näköisiä. Mä ehkä painan ohita opastuksen, koska musta tuntuu, että mä en tarvii tuommoista opastusta niin kuin ehkä. Et mä haluan tehdä, mitä mä haluan. Eli heti kun mä otin opastuksen pois, niin nyt mä voin kerätä nämä omenat täältä. Mikäköhän toi logiikka nyt oli? Ei mitään hajua. Mut siis tässä nyt kerätään näitä. Ehkä olisi silleen sinänsä voinut olla ihan hyvä, että olisi se opastus, niin tietäisi näistä vähän. Itse asiassa mä huomaan sen, että kun mä otan näitä tavaroita täältä, niin tää automaattisesti myy nää. Eli mun ei tarvi niinku uudestaan mistään erikseen mennä myymään näitä juttuja. Eli katsotaan. Mä en tiedä, tarviiks tää mun tyypin koskaan nukkua. Että onks täällä mitään tarvepalkkia tai mitään. Ois ihan kiva tietää silleen, että kun meikä vaan on täällä. Mutta joo, mun täytyy nyt itseasiassa istuttaa uusiksi näitä juttuja. Eli 30 minsaa. Mä en tiedä, onks tää joku HC-juttu, kun äsken sitä ei niinku voinut laittaa. Vai voiko näitä olla niinku kuinka paljon? Mä en tiedä, mutta mä nyt tungen maapähkinöitä tänne maahan. Mä haluaisin tälle tyypille talon. Mä näin jotain, että sä voit mennä naimisiinkin tässä pelissä. Eli täällä ilmeisesti pitäisi olla noit muitkin tyyppejä. Ei, en mitään asfalttia halua. Tää on niinku tää kotijuttu, että se on kaivo ja sitten se on kasviskoju. Myy tavaroita, vaihda ja resurssien varasto. Musta tuntuu siltä, että me siis tarvitaan tietysti tällaisia juttuja, niin paljon tää nyt makso. Mä voisin tämmösen kyllä tänne hankkia. Onks tää nyt oikeinpäin? Joo, tällainen. Eli nyt me saatiin tällainen joku kasvistavarakoju. Eli kun mä painan tätä, niin mitä sä edes myyt? Mä en tiedä. Rakennus ei ole valmis. Okei. Noin. Täällä on kalastusnappi. Trooppinen kala, okei. Okei. Tuohon tulee aina ilmoitus, kun voi esim. Vaikka kalastaa niitä kaloja. Oispa oikeassa elämässäkin tolleen, että siihen tulisi semmoinen kuva, että no niin, nyt kannattaa kalastaa, että nyt tulee kala. Oho, ei pitänyt. No, tehdään nyt tähän sitten tämmönen lisähomma, koska mä vahingossa painoin tätä. Mut siis tässä ilmeisesti jotain traktoreita ja kaikkea, niin me voidaan kyllä saada, jos me halutaan pelata tätä enemmän, niin me voidaan saada tästä todella upean näköinen oma pikkuinen farmimme. Täällä olisi joku vessa, mutta mä en tiedä, tarviiks mä niinku vessaa oikeesti edes mihinkään. Silleen, no en mä tiedä. Mä laitan tähän vessa. Ei mitään hajuu. Vois myös mennä sinne. Se on vaan koriste. Tai jotain, en mä tiedä. Täällä on heinäpaaleita, täällä on tynnyreitä, ne on ehkä vähän turhia.
No, mä nyt keräilen tästä vaan nämä kaikki jutut, koska mä en voi ostaa tänne oikein mitään. Mutta on siis ihan super tämmönen chillipeli. Oikeesti, jos mä alkaisin striimaa taas niin kuin pitkästä aikaa, niin mä voisin jopa striimaa tälläs. Mutta ei, oho, mä kastelin väärään. Mut en tiedä, kiinnostaisiko teitä niin kuin katsoa tämmösiä. Mutta ehkä näyttökerrasta sit näkee, että kiinnostaako teitä. Mutta tää on tällainen niin kuin chilli, tämmönen aivot narikkaan peli, kun mä vaan niin kuin istuttelen näitä juttuja ja silleen. Oho, mitä mä painoin? Väärä kausi. Okei, eli nyt ei ole porkkanan kasvukausi, eli periaatteessa nyt kun mulla on tullut noita porkkanoita, niin saakohan niistä niinku enemmän rahaa, kun mulla kasvaa nyt porkkanoita, kun ei ole porkkanoiden kasvukausi. Eikö yleensä niinku Suomessakin kaikki, esimerkiksi nyt on kurkut tosi kalliita, varmaan just niinku niitä ei saa niin hyvin tällä hetkellä, mutta ihana peli oikeesti. Mä jotenkin tykkään tämmöisistä niinku tämmöisistä peleistä. No ja kai leveleit, koska kun mä kävelen niin kuin tähän jonkun jutun luo, niin tossa lukee vaikka 2 level, sitten meidän porkkana on 1 level, eli ilmeisesti jokaisella kasvilla on kai niin kuin tyyli jotkut omat levelit tai jotain. Mä en tiedä, täältä kun avaa asetukset, niin täältä pystyy katsoa peliohjeita. Täällä lukee erikseen, niin kuin, että farmeilla on taso, joka nousee, kun suoritat toimintoja, istuttaminen, kerääminen, koristelu. Ja voit tarkistaa farmin tason ruudun oikeasta yläkulmasta, joo, tuollahan se lukee. Sitten kun mä saan tason, mä saan palkinnoja ja uusia esineitä. Ja sitten mä voin laajentaa farmia. Sitten täällä on kauppa, kasvit, puut, eläimet. Oi lehmä. Sitten täällä on rakennuksia. Eri käyttötarkoituksia, mutta useimmissa niitä voi käyttää myymään resursseja. Okei. Sitten täällä on ajoneuvoja. Eli hyppää traktorisi kyytiin. Ui. Mä haluun traktorin. Eli tossa luki erikseen tehtävät. Tehtävät ovat vaatimuksia, joita voit toteuttaa tienataksesi mitalle ja kokemusta. Kokemus on toi XP. Eli kerää tarvittavat määrät esineitä suorittaaksesi tehtävän. Mistä mä näen nää? Voit tarkistaa tehtäväsi kulun tehtävälogista, jonka löydät valikosta. Valikko, tehtävälogi. Okei, eli siis mullahan on täällä näköjään tehtäviä. Eli rajattomasti tassuja. Täällä lukee, että niinku porkkanoit pitää kerää 30, omenapuut 20, herranjestas. Pitääks mun erikseen, ei kun se periaatteessa on mulla jo valmiina. Tuntuuko onnekkaalta kerää tonni kaupalla 4 apeloita saadaksesi fantastisia palkintoja? 250! No nyt on vähän vaikea tehtäviä. Okei. No, mun täytyy nyt istuttaakin tänne näitä juttuja. Eli siinä oli näitä porkkana, mutta nyt ei ole porkkanan kasvukausi, niin tää on vähän huono. Mut mä nyt istutan kuitenkin, kun en mä tee kauan nää kasvaa, niin me kuitenkin tarvitaan tiettäksä näitäkin, mutta joo, mielenkiintoista. Hei, uusi taso, ekoa. Mä olin mun kaalin uusi taso, mä olin ihan innoissa, että mä sain uuden tason, mutta kun mä oon istuttanut eniten just niinku tuota kaalia, niin sen takia se laittoi sitä, mutta laitan nyt tätä maapähkinää tänne, tää on aika kallista, mutta tästä saa sit kuitenkin rahaa takas. Mä olis sanonut silleen, että näitä ei ole pakko kastella näitä juttuja, että se vaan niinku nopeuttaa sitä sen kasvuprosessia, eli periaatteessa jos mä vaikka lopetan pelaamisen, niin sit ei kannata niinku kuitenkaan kastella noita ilmeisesti, mutta hei, oh my god, nyt tuli paljon. Eli me voidaan istuttaa munakoisoa, sit meillä on perunaa nytten, sitten tää näyttää, oi mä saan nyt näitä kanoja, mutta meillä oli jo tuolla, eli leghorn-kana. Täältä saa muuten resurssia noita kananmunia. Sitten täällä me saatiin näitä trooppisia kaloja, nämähän nyt periaatteessa näyttää näitä, mitä me tiedettiinkin jo. Polttoainesäilö, niin tämmösen tarvitsisi, jos on joku traktorityyli tai jotain täytä, joo, me tarvitaan niinku bensaa. Sitten hedelmäkoju taisi olla uusi, se maksaa 10 timanttia, damn. Mulla on 21 timanttia, mä en tiedä saako näitä timantteja, vai niitä taisi saada tehtävistä vai pitääkö näitä oikeasti ostaa. Vieras kirja, eli onko tää niinku online, että voiko tänne tulla ihmisiä. Mä itse asiassa tajusin nyt vasta, että mä ostin liikin vessan timanteilla. Mut joo, aidatkin maksaa timantteja ja tiet, tai siis nää maksaa timantteja, okei. Okay. Mä en tiedä, että saako noita niinku jossain vaiheessa noita juttuja, mun täytyy ihan tarkistaa. Täältä. Täällä ei kyllä ainakaan lue, että palkinnoksi olisi timantteina. Mä en nyt tiedä, että onko noin timantit semmoisia, mitä pitää ostaa, joka on aika huono juttu, mutta nyt me voitais vähän istuttaa tänne niitä uusia juttuja, eli vaikka just perunaa. Tälleen sitten. Täällä on itse asiassa nyt porkkanoita ihan sikan valmiin. Me tarvittais niinku 30, siis me tarvitaan jotain omenapuita. Harmi kun nyt ei ole toi porkkanan kasvukausi, niin mä en voi niinku istuttaa näitä sit enempää. Joo, jää vielä aika vajaaks tää, mutta ei voi mitään. Taas tuli yö, siis tää mun tyyppi ei nuku ikinä. Tää on tämmönen työnraata ja kuka ei ikinä lepää. Mun pitää jotenkin kerää 20 puuta. Saanko me istutettua puita? Hei, mä saan omenapuita, niin miksi mä en laittanut näitä, kun... Tuleeko näistä suoraan valmiita? Ei, se vaan niinku näyttää siltä. Tää on ehkä vähän huono laittaa näitä tälleen niinku...
tälleen. En mä tiedä, mä teen tästä tämmösen jonon. Kuitenkin tarvitaan ihan sikan omenapuita, joten tehdään tästä nyt tämmönen omenapuutarha tai tällainen. Hei, me saadaan tehtyä tää. Me tarvitaan enää meidän porkkanoit. Kattokaa, kuin nopeena omenapuut kasvaa. Meikä on täällä keräämässä näitä. Me saadaan ihan just niinku tehtyä tää. Eli omenapuita nyt 20. Mä kellasin, että tässä kestäisi kauemmin, mutta mä nyt kerään nää kaikki, koska mä nyt kuitenkin tarviin näitä. Omenapuuthan on 4. Mä en tiedä, miten noi hyötyy noi tasot, että tuleeko niistä jotain parempi laatuisia vai saaks niistä enemmän rahaa tai jotain. Mä en ole ihan varma. Mutta joo, täällä ei perunoita tarvita. Porkkanat, vitsi niissä kestää, mutta pitää uudestaan vaan kastella. Hei, mä en tajua, miksi mä en ole istuttanut näitä viinirypäleitä. Ihan varmasti tulee jossain vaiheessa tehtävää, että pitää niitäkin istutella. Mä nyt laitan näitäkin tänne näin. Kun mä veikkaan, niin mä en noit ihan hirveästi tarvii noit toisia. Täällä pitäisi periaatteessa koko ajan kasvaa jotain, koska toi istutuskausi se saattaa niinku lähteä sit aina välillä ja sit me tarvitaan tehtäviä jotain tiettyjä juttuja. Nyt mä en voi niinku, nyt pitää vaan odottaa, että mun noi porkkanat valmistuu. Nyt nää haluu taas vettä nää porkkanat. Onks porkkanat jotenkin todella hitaasti kasvavia yksilöitä? Mä oon ottanut tässä joku 5 vuotta. Mä tiedän, että onks toi niinku toi kello tossa joku niinku kausi, niinku kauden vaihtohomma tai jotain. Mut kun noin niinku pikkuhiljaa alkaa kasvaa noi porkkanat. Siis kattokaa, mä oon kastellut nyt kaikki tässä. Mulla ei mitään muutakaan tekemistä, niin mä kastelin joka ikisen. No niin, ja sinne tuli heti seuraaviin. Just kun mä olin silleen, kastelin kaikki, niin sinne tulee seuraavat. Noi vaan tulee, koko ajan tulee noita ilmoituksia. Mutta mä nyt yritän odotella, että noi porkkanat tulee. Mä voisin skipata teille siihen, saadaan ne tehtyä, niin katsotaan, mitä tosta tehtävästä tulee palkinnoksi. Mä en hirveän pitkään kuitenkaan kuvaa tätä yhtä osaa, että jos te haluatte nähdä lisää, niin mä kuvaan tätä sitten lisää, mutta joo. Nyt mä olin tässä selaamassa TikTokia. Katsiinko seuraamaan TikTokissa, koska mä laitoin sinne TikTokin, eli kannattaa käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Mä en ole pitkään aikaa niin kuin ladannut, mutta siis mun TikTok on Nette Official. Se lukee kuvauksessakin, mutta joo, enkä katsoa mun TikTokki. Ei, miksi mä istutan? Mä nyt kerään vaan nää ja mä haluan katsoa, että mitä mulla tulee tosta. Jos nää nyt riittää. Jos jää vajaaksi. Okei, ei jää vajaaksi. Mä olin, että mä istutin ja vähän. Eli porkkanalle saatiin just uusi taso. Sitten ihan kohta vielä pari. Tästä. Okei. Okay. Nyt tuli seuraava tehtävä. Eli trooppinen kala 10, maapähkinä 10, omenapuu 10. Tää on ihan superhyvä, kun mä tiedättekö te koko ajan, mun pitää koko ajan istuttaa jotain. Ja sen vaikka mä veikkaan, että seuraavaksi tulee joku viinirypäle tehtävä, niin mä heitän nyt nääkin tänne. Ja eihän mun niinku kannata kerätä näitä mun satoja ollenkaan. Et mun kannattaa vaan odottaa, että mun tulee noi tehtävät ja sit mä vasta kerään ne, kun tulee joku tehtävä, että mitä mä tarviin. Mutta avataan ihan just niitä toi palikko, niin me nähdään, että saatiinko me niinku palkintoa tai jotain. Mutta ainakin seuraava tehtävä tuli. Eli täältä näin tehtävä loki. Nälkäinen kuin sushi. Eikö itse asiassa mä en tiedä, mulla taisi tulla ne automaattisesti ja nyt mulla tuli niinku vaan uusi tehtävä. Eli tästä voi muuten kiinnittää ton jutun, että se näkyy tossa, että mitä mä tarviin. Mä en edes tajunnut. Mutta nyt meillä on no siellä yhdessä paikassa on ne meidän omenapuufarmit. Eli periaatteessa maapähkinöitä nyt tarvii. Täällä on maapähkinöitä. Heitetään tuonne vaikka perunaa. Maapähkinää. Toi kalajuttuhan muuten on huono. Mä tarvitsen lisää kaloja. Voinko mä ostaa tänne niitä kaloja vai? Hei, mä sain uusi juttu, mä ois huomannut. Me saatiin uusi ankerias. Eiks ankerias ole sähkökala? Mutta voiko me niinku, näitä voi tälleen ostaa, okei, haluatteko te kannat seuraa? Oi ei, mä laitan tänne lisää kaloja. Se onkohan näissä niinku, näissä on nyt niinku periaatteessa 4 kappaletta. Ja mä kuitenkin tarvin noita jonkun verran, niin tehdään nyt tähän tämmönen lampi. Sitten ei voi kerätä, sit juostaan sinne meidän toiseen. Miks tää nyt ei juokse? Eli täällä on nyt niinku nää meidän kalat, mut näin niinku, noista varmaan kestää tosi kauan. Mä en nyt tiedä, pitäisikö mun niinku tähän ostaa myös lisää kaloja, vai pitäisikö ostaa nyt näitä ankeriaita, koska me nyt saatiin tällaisia. Mut niinku kuoleeks mun tyyppi, jos, aha, nää voi yhdistää. Meneekö ne toisille? Ne menee kyllä joo tonnekin. Mä en tiedä, onko toi hyvä vai huono, että on vähän ankeriaita, mutta ei ole tarpeeksi rahaa. Ankerias maksu 400 kolikkoa ja mä just niinku, kivaa. Mä en saa ostettu noita ruusuja, tänne tuli nyt uusia aitoja, sitten tänne tuli mitä täällä on, keltasipuli, oho, mitä mä painoin. Keltasipuli ja kurpitsaa tuli tänne ja sitten tuli jotain plankkutietä ja mä just tulsin kaikki mun rahat. Täällä on hei ihan sikana, oho,
täällä on sikamaa pähkinöitä, mä en edes tajunnut. Eli mä voin tänne nyt laittaa. Istutetaan nyt vaikka näitä kurpitsoja, kun mä veikkaan, että näitkin tarvii sit jossain vaiheessa. Ei tarpeeksi rahaa. Mun on pakko ostaa näitä kalajuttuja lisää, koska toi on nyt toi mun tehtävä. Niin mä nyt laitan näiden kanojen toiselle puolelle myös tämmösiä kaloja. Koska miksi ei, mä en vaan ja meillä on 4 simoleonia. Ei taas Sims. 4 rahaa. En tiedä mikä valuutta. No niin, omenapuita tullut tänne. Tää jää nyt hiipuun noista kaloista. Mä en jaksa nyt jäädä odottaa noita kaloja, mutta nyt näitte vähän, että millainen tää peli on. Täällä tällä hetkellä siis sataa kai pikkasen lunta, niin täällä alkaa tulla talvi täällä mun paikassa. Mä en tiedä, miten se vaikuttaa niinku näihin, mutta tuolla nyt ois sit niinku jossain vaiheessa. Mä en tiedä, että kuinka paljon sä tarvit noita pisteitä, että sä saat tän auki. Haluatko ostaa? Mä en kyllä. Mä en sitä ennen, mulla oli tullut noita timantteja. Mä ostin just uuden tilan. Eli siis, mitä täällä kasvaa? Paprikaa. Keltaista paprikaa. Täällä on joku tuulivoimala. Tuuliturbiini. Okei, mä nyt laajensin tätä. Katsotaan, mitäs täällä toisella puolella on. Tuolla kasvaa viljaa. Tähän nyt tarvii korkeamman taitotason. Eli koska mä sain tuon yhden taitotason, niin mä sain avattua yhden uuden alueen. Eli tänne voi nyt rakentaa sitten lisää kaikkea juttua tai istuttaa. Onpa muuten kiva, että se niinku tolleen, tiettäks, että se aita vaan hävii tosta, niin mä voin jatkaa tätä tietä ja tehdä niinku tänne polkuun YMS. Tähän voisi tehdä just jonkun sellaisen niinku kojupaikan, että laittaa just näitä kaikki tämmöisiä juttuja, mitä pystyy ostaa. Mutta mä toivon, että piditte tästä videosta. Muista heittää peukut pystyy videolle. Ja jos haluat nähdä lisää, niin kommentoi vaikka tuonne alas. Ja joo, ihan supermukavan oloinen peli. Me nähdään ensi videosta. Toivottavasti piditte videosta. Moi moi!